Kaupon se perusti minun isä Einari Wigren vuonna 70 ja hän oli suurimpia metsäkoneurakoitsijoita siihen aikaan. Ja koneet, mitkä hän osti markkinoilta, niin ne ei vaan kestänyt. Ja ratkaisu oli se, että lähdettiin tekemään omaa konetta sitten tuohon Vieremän kirkonkylälle, Kyläsepän pajaa. Ponssi meni pörssiin 94 ja vaikka ollaan pörssissä, niin halutaan olla perheyritys. Eli meillä veljesten kanssa omistajuutta on vielä 60% ja halutaan olla lähellä asiakkaita, olla kuulolla, mitä tapahtuu jokapäiväisessä yritystoiminnassa ja siellä elämässä. Ja sama se on myös henkilökunnan kanssa, että tässä on niin kuin omistajan tärkein tehtävä olla läsnä ja sitä kautta muodostaa sitä ponssihenkeä, mikä meidän yrityksessä on todella vahva. Tytäryhtiötä kun kiertää, niin aina ensimmäinen tehtävä itselläkin on käydä tervehtimässä ja morjastamassa työntekijät ja sen jälkeen pidetään omat palaverit ja käydään läpi ponssin arvot. Kaikki ponssin koneet tehdään täällä Vieremällä. 60% tehdään tänä päivänä koneosista itse. Metsäkoneala on hyvin vaativaa. Kaikki ilmastovyöhykkeet, kaikki aikavyöhykkeet ja meidän haastavuus on nimenomaan siinä, että koneet kestää kovissa olosuhteissa ammattikäyttöä ja huollon pitää olla lähellä. Metsäkoneet oli oikeastaan ensimmäisiä maailmassa, jossa alettiin kerätä big dataa. Me tehtiin ensimmäinen PC-tietokone maailmassa metsäkoneeseen jo vuonna 1993 ja ensimmäinen tiedonsiirto metsästä sitten tehtaalle tehtiin vuonna 1997. Tänä päivänä voidaan seurata Kiinassa olevia koneita suoraan Suomesta. Nähdään koneiden tuottavuutta, polttoaineen kulutusta. Ollaan luotu valtava määrä tietoa, mitä me voidaan hyödyntää sitten asiakkaan liiketoiminnassa ja asiakkaan liiketoiminnassa. Eli ollaan aika ytimessä siinä asiassa, että kuinka puuta voidaan korjata tehokkaasti, mutta silti luottoa säästää. Ja maailmalla ollaan kakkosia. Meidän fokus on pelkästään metsäkoneessa. Töitä vielä riittää, että esimerkiksi Venäjälläkin 50%, kun kaadetaan puuta vielä moottorisahalla, niin se muutos tulee tapahtumaan ja se on tapahtunut nyt jo aika nopeasti. Tehtiin me mitä tahansa teknologiaa, kaikki työ on yhtä arvokasta ja minun mielestäni kun kaikki työntekijät on yhtä arvokkaita ja itse haluaa olla niiden vanhojen arvojen takana myös niitä viemässä eteenpäin.